on se minnari vaan täällä avovedessäkin aika peli, että se pyytää ruohikon sisällä ja ulkona. Nyt kun meillä on yksi koukku tässä vieheessä, niin kalat on aika helppo ottaa jopa sieltä käsin ylös. Ja se ote voi olla joko täältä niskasta tai sitten me voidaan ottaa täältä kiduskannen alta. Tässä vaan on varovainen oltava, ettei työnnä sormia tän syvemmälle. Muuten tulee hauki ihottumaan. Heitto-ominaisuudet on hyvät. Viehe on tarkka heittää ja tarvittaessa se on pitkäheittoinen. Ja tuntuu siltä, että kovakaan tuuli ei ota siihen vieheeseen kovin herkästi. Että kyllä se pitäisi sinne mennä, mihin kalastaja sen tahtoo menevän. Rattlin minnarin uintiliike poikkeaa aavistuksen sisarestaan. Perusliike on upeasti keinahteleva, todella houkuttelevan tuntunen. Mutta kun me kelaus pysäytetään, niin se houkutteleva uintiliike jatkuu, eli viehe painuu hyvin eloisasti kohti pohjaa. Ja se tuntuu olevan myrkkyä hauelle silloin, kun käytetään pysäytä ja kelaa tekniikkaa. Ihan kohtuullinen kala. Kyllä ne kalat nyt, aurinko paistaa niin kirkkaasti, kirkas vesi, aurinko on tuolla ylhäällä, ne viihtyy kyllä hyvin tuolla ruovikon seassa. Eli se on oikeastaan ainoa paikka, missä niillä on suojaa. Sitten kun tulee vähän helinää ja hälinää sinne ja tommonen salakan näköinen viehe, niin kyllä se siihen näyttää ottavaa. Ja hyvin. Tosiaan tämä yksi koukku. Sinne jää yksi reikä. Ja silloin kun se viehettä vajotetaan, se koukku on ylöspäin. Kala nappaa nopea vastaisku, niin se on aina tässä leuan yläosassa, etuosassa yleensä kiinni. Siitä se kala helpottaa eikä sille tule juurikaan vaurioita. Vähän niin kuin haava meillekin ja siitä sitten paranee. Komea luukkonen. Opsan. Käyhän sen oikein. Se, mihin tällä vieheellä on pyritty, se on myös saavutettu. Eli ottava viehe hauen kalastukseen, jossa on hyvä ruohosuoja. Ja meillä voi olla monenlaista ruovikkoa tuolla, missä me kalastetaan. Meillä voi olla tämmöinen järviruoko, mitä me kutsutaan monesti kaislaksi. Sitten meillä voi olla pohjassa tämmöistä isoja ruohotuppaita, rakkolevä-tyyppistä ruohoa, ahvenvitaa. Tuntuu, että tämä ruohikkosuojaus toimii kaikkialla. Eli se toimii kaiken tyyppisessä ruohikossa. Eli viehe on todella ruohikkosuojattu. Ja miksi meidän pitää kalastaa sitten siellä ruohikossa?
Kyllä se on niin selvää, että meillä on järviruovikko, kaloja on siellä sisällä. Me ei saada niitä millään muulla kuin sellaisella vieheellä, jossa on hyvä ruohonsuojaus. Tai sitten me kalastetaan tämmöisellä matalan lahdella, mikä tässä meidän selän takana näkyy. Siellä on pohjassa paljon kasvustoa. Tän voi ihan rauhassa pudottaa sinne. Periaatteessa juoda vaikka kahvit samalla ja jatkaa sitten kelausta. Tosin se voi tulla kalan kanssa sieltä takaisin. Välineet minnouspuunilla kalastukseen ja hauen kesäkalastukseen niin ei hirveitä vaadita. Ihan perus hauki vapaa, 20 pitkä, tyvestä jäntevä, kärjestä vähän rennompi, eli saadaan semmoista herkkyyttä. Kelana sitten 2,5-4 tonninen haspeli, taikka siihen sopiva, vapaan sopiva hyrräkela, 100 tai 200 sarjaa. Mutta yksi, mihin mä kiinnittäisin huomiota, että varsinkin kun kalastetaan ruovikon sisällä, niin siima voi olla pikkusen vahvempaa. Eli mulla on näissä keloissa 027 Suffixin Matrix Pro, eli kuitusiima ja väriltään keltainen. Tää sen takia, että me saadaan sitten käskytettyä niitä kaloja siellä ruovikossa, ettei ne pääse sinne uimaan sinne syvälle kaislojen tyviin, jolloin se kala on sitten menetetty. No hyvä kala. Siellä kaislikko lakoutuu. Onpa hyvä kokoinen, herra jestas. Oh my gosh. Nyt kala vie venettä eikä vene kalaa. Aivan järkyttävän vahva otus. Otetaan vähän tuolla keulakoneella pakkia, ettei me mennä sinne päälle. Nyt niinku kaikista tärkein asia, kun heitetään tonne kaislan sisään ruohikkoviehellä, on se, että kelataan ihan hitaasti. Jos me kelataan nopeasti, siinä käy niin, että se viehe tarttuu 100 varmasti sinne ruohoon. Mutta hitaalla kelauksella me saadaan se viehe sieltä tulos. Näyttää tulevan aika moisen kalan kanssa. Silloin virtaa kyllä. Sitä ei kannata yrittää ottaa ylös ennen kuin se on hieman väsynyt, että jos sitä pidetään käsillä tuot kiduksialta kiinni, niin se kala voi rikkoa itsensä siinä helposti. Että annetaan mieluummin vähän sen ottaa toi suuri raivo pois tuolla vedessä. Kyllä se väsyneeltä vaikuttaa, mutta puhtia siellä on edelleen. Että nyt tuli jo viehekin näkyviin. Saa nähdä, tuleeko tästä kaukovapautus vai saadaanko kala ylös asti. Noin.
Se lähtee nyt takaisin uimaan. Tää on liian iso ruokakalaksi. Sopiva ruokakala on semmonen 1,5–2,5 kiloa. Kyllä tää antoi kaikkensa. Hieno väritys tossa selässä tommonen. Tulee tuolla vedessä esiin. Saaristomme parhaimmisto. Ja sitten iski niin näkäisesti, että ei varmaan tää helinä sitä paljon miellyttänyt. Aivan raivotärppi. Ihan yksi parhaita kaloja. Eli se tärkein asia on kalastustekniikassa silloin, kun me heitetään tonne kaislan sisään. Se kelausliike pitää olla todella hidas ja rauhallinen. Jos se meinaa jäädä ruokkoon kiinni, niin ei tehdä vavalla mitään, vaan kelataan ja kelataan rauhallisesti. Se väistää jokaisen vieheen. Jos me kelataan nopeasti ja ruvetaan tekemään äkkinäisiä vavan liikkeitä, se on varma, että se viehe takertuu sinne kiinni. Eli ihan rauhallisesti. Toikin iso kala otti ihan pinnasta, kävi hakemassa sen. Ja mitä pinnemmässä sen kelaa, sen hienommin se tulee sieltä tulos. Se kala joko nappaa siellä sisällä tai sitten se seuraa tuohon kaisikon reunaa. Siinä kun pudotetaan, tapahtuu se isku viimeistään siinä vaiheessa. Siinä oli tämän reissun viimeinen heitto. Ja täytyy sanoa, että aikamoinen hauentappaja. Eli hauki kala ottaa hyvin tuohon vieheeseen. Ja sen voi todeta tuohon, että Rapalan tuotekehityksen porukkani on ne taas tehnyt melkoista työtä. Ne on onnistunut työssään todella hienosti. Tämä on sen taso uisti, että todennäköisesti se löytää tiensä myös ammattilaisten pakkeihin. Suosittelen.